Kaikunnasta sä terve. Semmoista, että tänä iltana olisi tosiaan mahdollista sitten Bigfootia todella myöhään pistää livenä. Pari olutta aion juoda, joten ehkä jutut huonone. Tai sitten ehkä ei, en tiedä. Jos haluatte liveä, niin laittakaa tämä live. Muissa tapauksissa sitten pistän rekin päälle ja katson, tuleeko sieltä mitään julkaistavaa materiaalia. Mutta tämmönen tätä työpaikan vessasta vaan terveiset. Kai kunnan sieltä korvat voi hyvin ja ei muuta kuin plastiikkakirurgille sitten korvia muokkaamaan koronan jälkeen. Mutta näihin kuvia etunimiin pistäkää äänenne. Mä pistän sen myös semmoisen äänestyksen, mutta voitte myös huudella siinä kommenttiosiossa. Discordissa olen myös asiasta tiedottanut. Nähdään. Moi moi.